Vellingin Sepon piirtämän karikatyyrisen kuvan luona on hyvä lausua runo Lapin reppu. Olen nähnyt Lapin kairan ja elänyt laavussa sekä tavannut sen taian, joka oli siinä kutsussa. Se kutsu tuli etelään, täytä reppusi eväillä, laita sydän Lappiin lähtemään, sehän on sinua lähellä. Sitä lappua haeskelin, uskoen pyhään taikaan. Päästä sanojani lueskelin, vieläkin ne syömässä kaikaa. Etkö muista polkua tunturin, etkö Lapin yötöntä yötä? Etkö myöskään laulua kuukkelin sekä kaunista tunturivyötä? Mieleeni palaili hiljalleen autiotuvan hieno aika, kun aurinko pysähtyi paikalleen, oli takassa tulen taika, tuli räiskyi ja loi tunnelmaa. Siihen yhtyi kynttilän haiku, siellä petasi monta unelmaa, se tunturin hiljainen kaiku. Kaiku ei tyhjää ääntele ihmisten unelman aikana, eikä huutojaan päästele, vaan elää omana taikana. Hiljaisuus oli takan ääressä, kun katsoin sen liekkien sisään. Siellä kuumuuden keskellä alkoi turhuuskin itää. Aivan kuin olisin nähnyt minä liekeissä jotain kummaa. Sieltä räiskyjään päästänyt, kun tuli näin kuoloaan summaa. Sinä viitsitkö puita lisätä minun kitaani kuumaan, niin minä sinua lämmitän, enkä joudu harmaaseen tuhkaan. Siinä tulen loisteessa kaikki murheetkin unohtui, ehkä myös pienessä maistissa kieli laulamaan innostui. Siellä kulkuri kissan tapasi, joka kehräsi jaloissa, mutta myös kairalla käyskeli, olikohan Lapin lumoissa. Myös aurinko ja kuu minun vierellä taivalsi. Hetkeksi yöllä seisahtuu, kun yötön yö minut lumosi. Tämä on elävää taidetta, joka aina Lapissa hurmaa, sekä hiljaisuuden kaipuuta, josta kiirekin poistua saa. Kaupungilla elän haaveessa ja vastaan kysymyksiin, että jossain kaukana Lapissa ne unelmat kohdattiin. Laavu, mökki ja yötön yö on turvallista elämää. Siellä kiertää polkujen vyö ja se kaikki on syömessä pysyvää. Nämä karikatyyriset kuvat on piirtänyt Vellingin Seppo vuonna 1982 meistä kairankävijöistä.